Moi. Ei viittis puhua kansainvälisestä tilanteesta ja kansainvälisistä asioista, kun ei oikein mitään hyvää kerrottavaa. Mutta pakko on. Lähi-idässä tappaminen jatkuu, vaikka Gaasassa tarvittaisiin välttämättä tulitauko ja panttivankien vapauttaminen. Minusta näyttää entistä selvemmältä, että pääministeri Netanyahun politiikka ei toimi, Hamasia ei onnistuta tuhoamaan, panttivankeja ei sotilaallisella operaatiolla onnistuta vapauttamaan. Päinvastoin, nythän Hamas murhasi 6 israelilaista siviiliä, jotka oli panttivankeina, kun israelilaiset sotilaat ilmeisesti lähestyivät. Ja se on kertonut, että se aikoo jatkossakin surmata panttivangit, jos näyttää siltä, että israelilaiset muuten onnistuisivat ne vapauttamaan. No entäs sitten Venäjä? Se jatkaa brutaalia, rikollista, raakalaismaista hyökkäystä Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Ja samanaikaisesti lännessä edelleen aprikoidaan, voidaanko Ukrainalle antaa oikeus käyttää aseita sen toivomalla tavalla. En käsitä, miten johtavat länsimaat, USA, Saksa, Britannia, miten ne vaativat Ukrainaa, että sen pitää käydä tätä omaa puolustustaisteluaan eräällä tavoin toinen käsi selkänsä takana. Hei, moi, moi, moi. Te olette Espoosta. Loistavaa. Hei, katsotte Benteille. Okei, mä tarjon teille kahvit kohta tuolla kuppilassa. Mä tuun ihan kohta. Okay. Hyvä, moikka. No niin, eli Venäjästä puheen ollen, niin Venäjä esittää mediassa ja vähän muuallakin, mitä typerimpiä ja kauhistuttavimpia syytöksiä Suomea kohtaan. Mun mielestä on tärkeää, että tässä tilanteessa pidetään pää kylmänä, eikä anneta tälle Venäjän propagandalle, joka on osin sisäiseen käyttöön, ilmeisesti pääosin sisäiseen käyttöön, ei anneta sille mitään liiallista arvoa. Kansainvälisistä asioista vielä puheen ollen ja huonoista uutista. Saksan itäosassa oli vaalit ja siellä äärioikeisto, joka tukee Putinia ja vastustaa tukea Ukrainalle, ja äärivasemmisto, joka tukee Putinia ja vastustaa tukea Ukrainalle, ne sai näissä Saksan itäisen osan osavaltiovaaleissa noin 1/2 annetuista äänistä. Se on käsittämätöntä. Mutta tässä varmaan näkyy kommunismin pitkä jälki. Nimittäin Itä-Saksa, itäinen Saksa, eli kommunistissa diktatuurissa yli 40 vuotta. Siellä oli täyspropaganda, Neuvostoliitto ihana ja hyvä, USA, länsi, kauhea paha. Ja kyllä se on jättänyt omat jälkensä näihin itäisen Saksan ihmisiin, joskin totta kai ääriryhmien tukemiselle on monia muitakin syitä. Mutta kun mietin, että tämmöinen kommunistinen propaganda on näin hyvin toiminut siellä, USA, NATO, pahan alkujuuri, niin onko se ihme, että se on toiminut siellä propaganda ja diktatuuri, kun se toimi Suomessakin silloin. Ajatelkaa, opiskelijat, taiteilijat, yliopistoväki, tutkijat, nekin oli sitä mieltä, että Neuvostoliitto, se on hyvä maa, mutta USA ja länsi, demokratia siellä, läntinen demokratia, se on paha asia. Ajatelkaa tätä. Tämä mulle on tullut mieleen, kun mä katselen nyt, kun nämä samat piirit, vasemmistolaiset, yliopistoväki, tutkijat, taiteilijat, kun ne nyt on sitä mieltä, että Lähi-idässä vain Israel on syyllinen, kaikki on Israelin vika, Hamasissa ja palestinaisessa osapuolessa ei ole mitään vikaa. Ja ne ylistää sitten sitä osapuolta, jota taas tukee Venäjä ja sitten kauhistuttavat diktatuurit, Iranit, Pohjois-Koreat ja nämä vaalien varastajat Venezuela, Nicaragua. Ja taas on Israel paha ja USA paha. Täällä kotimaassa on taas kerran puhuttava Hesarista. Mä en haluaisi olla mikään Tasmanian piru, joksi pääministeri Sorsa 80-luvulla kutsui koko mediaa. En haluaisi siis olla Hesarin kimpussa ja kintuissa kiinni koko ajan. Päinvastoin kunnioitan kilpailevaa mediaa eli Helsingin Sanomia. Mutta
Kattokaa nyt. Tässä on viime viikon keskiviikolta koko sivu eheytyshoidoista. Tässä taas on viime viikon torstailta puoli sivua eheytyshoidoista. Eheytyshoidolla siis tarkoitetaan sellaista, onkohan se nyt terapiaa, jolla seksuaalivähemmistöihin kuuluvia henkilöitä pyritään eheyttämään heteroiksi. Asiahan on ihan kokoomuksen kannalta selvä. Me kannatamme eheytyshoitojen kieltämistä ja lakivaliokunnassa, kun asiasta on kiistelty, on nähdäkseni ollut kyse lähinnä siitä, miten tässä asiassa tulisi päästä eteenpäin. Mutta varsinainen pointtini on tässä. Tässä on nimittäin se, mitä Helsingin Sanomat samaan aikaan kirjoitti keskiviikkona tuolla salissa käydystä keskustelusta, joka koski paikallista sopimista. Ei, tämä ei ole virhe, vaan tarkoituksella tässä on tyhjä sivu, koska Hesari, joka kirjoitti siis sivukaupalla eheytyshoidoista, joita en halua asiana väheksyä, ne on tärkeä asia, mutta se ei kirjoittanut sanaakaan, siis ei sanaakaan paikallisen sopimisen edistämisestä, vaikka kyseessä on historiallinen uudistus asiassa, josta on puhuttu vuosikausia, vuosikymmeniä, vaikka se koskee tämä uudistus ehkä noin 50 000 yritystä, ehkä noin 250 000 ihmistä, ei sanaakaan. Mä tiedän, että mediassa on kiire ja sattumavaraisuutta ja resurssit on ohuemmat kuin joskus aikaisemmin, mutta miten voi olla, että ei sanaakaan paikallisen sopimisen edistämisestä, joka esimerkiksi viime keväänä johti miljardiluokan tappioita aiheuttaneisiin poliittisiin lakkoihin. Siis Hesarissa ei sanaakaan. Voi voi, Helsingin Sanomia. Ja toinen asia. Nimittäin Hesarissa, ja tämä on sitten taas maanantaina, tämän viikon maanantaina, oli tämmöinen otsikko, että hallitus aikoo lieventää rangaistuksia holokaustin kiistämisestä. Ja professori Kimmo Nuotion mielestä, sitaatti, vaikuttaa siltä, että hallitus haluaa vähätellä holokaustin kieltämistä. Siis mitä? Tämä otsikko antaa niin väärän viestin kuin otsikko voi vain antaa. Hallitus ei ole lieventämässä holokaustin kiistämisen rangaistuksia, eikä se halua antaa viestiä, että se olisi vähättelemässä tätä asiaa. Kun asia on täysin päinvastoin. Tämä on ensimmäinen hallitus Suomessa, joka on erikseen kriminalisoimassa holokaustin, tuon kauhistuttavan kansanmurhan kiistämiseen. Ensimmäinen hallitus. Ja jopa tästä nämä sananvapausnäkökulmasta asioita tarkastelevat ovat olleet huolissaan, toki aiheettomasti. Eihän mikään tavallinen historian tutkimus tietystikään täytä tätä rikosta, eikä väittely historian faktoista. Niin Hesari kääntää asian niin päin, että hallitus on lieventämässä, kun hallitus on luomassa erillisen kriminalisoinnin, joka on merkittävä viesti ja merkittävää toimintaa rasismia ja antisemitismia vastaan. No miten Hesari voi tämmöisen otsikon tehdä ja miten voi professori Kimmo Nuotion mielestä vaikuttaa siltä, että hallitus haluaa vähätellä, kun se on korostamassa holokaustin kiistämisen rangaistavuutta? Miten tähän voidaan päätyä? No siten, että teoriassa jo tänä päivänä voitaisiin ehkäpä kansanryhmään kiihottamisen pykälän alla myös tuomita holokaustin kiistämisestä. Siis teoriassa ehkä voitaisiin. Ikinä semmoista juttua ei oikeuteen tullut, ikinä sellaista tuomiota ei annettu, eikä ole selvää, että edes voitaisiin antaa. Miten voi Helsingin Sanomat antaa näin päinvastaisen ja väärän viestin? Sanon vaan, voi voi, Helsingin Sanomia. Sotestakin olisi tälläkin kertaa sanottavaa, koska oppositiopuolueiden edustajat jatkuvasti julkisuudessa valehtelevat, että se on mukaan Orpon hallituksen vika, kun sote-alueilla joudutaan säästämään, vaikka eletään täysin heidän itsensä säätämän rahoituslain ja sen mekanismien mukaan. Mutta palataan niihin asioihin vielä monta kertaa. Tällä kertaa ei muuta. Moikka!